Tosi TV-ohjelmista tuttu Henna Kalinainen täytti eilen 16.5. maanantaina 33 vuotta. Henna kertoo syntymäpäivänsä menneen mainiosti ja nainen päivittikin videokuvaa keittiöstä. Syntymäpäiväni kunniaksi kinkkupiirakan tekoa ja itselle lahjaksi pari long drinkkiä, sininen sydän, 33-vuotias nyt. Huh, aika vaan menee vuosi vuodelta nopeammin, synttärisankari päivitti kuvatessaan kädessään olevaa lonkerotölkkiä ja pöydällä olevia piirakka-aineksia. Henna Kalinainen nousi julkisuuteen jo vuonna 2008, kun Mikael Forssell petti silloista tyttöystäväänsä, aitajuoksia Annimari Kortetta Hennan kanssa. Paparatsi ikuisiti Miklun ja Hennan yhdessä. Myöhemmin illalla Henna päivitti myös kuvia mustasta Tommi Hilfigerin olkalaukusta, joka näyttää tältä. Samannäköistä laukkua myydään verkossa 119 euron hinnalla. Nyt on mama tyytyväinen rakkaan syntymäpäivälahjaan, Henna iloitsi kauniista ja käytännöllisestä paketistaan. Ennen nukkumaanmenoa Henna päivitti vielä sohvalta tunnelmiaan päivästä, kiitos kaikille onnitteluista. Ihana päivä, Henna iloitsi sydämen kanssa.